Innovaatioita syntyy antamalla ideoiden tulla, joka vaatii tietynlaista hölmönrohkeutta. Sitä, että pistetään se kyynisen ekspertin hattu naulakkoon ja sen sijaan niin annetaan vaan huonojenkin asioiden ja huonojenkin ideoiden niin kuin pulputa siinä tilanteessa. Buddhalaisuudessa puhutaan tällaista käsitettä kuin shoshin, joka on aloittelijan mieli. Eli pitää uskaltaa tyhjentää pää siitä osaamisesta, mikä itsellä on, ja katsoa asiaa niin kuin se olisi täysin uusi. Ja toinen ehkä, jonka voisi sanoa, niin on tällainen yksinkertainen resepti. Hankkikaa tietoa miltä tahansa alueelta. Tim Brown Ideosta on sanonut, että hän tekee kerran 2 viikossa tällaisen kirjakauppaiskun, että menee kirjakaupan lehtiosastolle ja päällisin puolin selaa suuren määrän lehtiä. Ja netissä voi tehdä saman. Ja se kyllä kannattaa, että niin kun pitää päästä kiinni siihen, mitä ikään kuin maailmassa tapahtuu. Ja hyvin paljon laajemmin kuin vain omalla toimialalla, koska usein ne uudet niin kuin killeri-ideat voi olla sovelluksia joltakin muualta alueelta, missä asia on tehty jo hyvin. Ja nyt se ei ole vaan tullut vielä sille sektorille, missä sä sattumalta itse työskentelet. Jos nyt ollaan niin onnellisessa asemassa, että yritys on saanut jonkun idean, johon se vakaasti uskoo, miten edetään siitä niin, että idea puhkeaa kukkaan ja siitä syntyy oikea tuote? Yksi asia, jonka mä nyt sanoisin ihan ensimmäisenä, niin on tällainen vertaisarviointi. Että silloin kun sulla on idea, johon uskot, niin on hyvin todennäköistä, että jollakulla muulla on sama idea. Ja kannattaa tarkistaa aika laajalla kammalla, että mitä tuolla on tehty. Yllättävän usein näkee, että ihmiset tulee ehdottamaan originelleina ja omaperäisinä ja uusina ideoina juttuja, mitkä toimii jo täyttä häkää muualla. Että ehkä erityisesti niin tuollaista nettipalvelupuolella niin ei esimerkiksi tsekata ulkomaanmarkkinoita riittävän hyvin, että mitä tuolla on. Ja itse asiassa, jos sitten on niin, että löytyy sama palvelu, niin eihän sekään ole mikään este. Yksi erittäin hyvä tapa tehdä menestyvä palvelu on vaan tehdä samanlainen. Siis Suomi on pieni kielialue, jos täällä on niin kuin tälle alueelle suunnattu palvelu, niin siitä vaan pokkana. Loserit lainaa ja nerot varastaa suoraan. Tässä sitä kävellään. Reinaa huolettomasti.